Hei, miten vaikka tänään tehtäis? En mä tiedä. Mulla on ihan sama. No, mun puhelin tersee. Mä menen vastaamaan. Okei. Hei, keksikää te meille mitä me tehtäis. Äiti soitti mut kotiin syömään. Ja sä meet. No, en mä nyt halua, että se on turhaakaan sitä ruokaa tehdä. No, mene sitten. Okei, moikka. Moi. En kyllä mennyt. Ai niin, mutta tää video on nyt omistettu LPS Suolapippurille. Eli iso kiitos sille. Heitä tassu. Oho. Mutta niin, iso kiitos sulle LPS Suolapippuri. Eikä pippuri suola, kumpi se oli, en mä muista. Mutta kuitenkin mä oon nyt saanut ideoita siitä. Mä oon ostanut muoviluvahaa. Että mä voin tehdä herkkuja, ruokia ja kaikkea Lidl Specjopeille. Nyt mä teen sen iPadin. Eli mä nyt ohjeistan teitäkin tässä. Vaikka siinä on kyllä aika monta ohjevideoa, mutta kun jotkut tekee sen eri tavalla. Mutta joo, aloitetaan. Eli ensiksi tarvit jotain kartonkia. Minkä väristä sä nyt haluat tehdä siitä taustasta. Sitten sä tarvit liimapuikon. Se voi olla, tai sitten sä voit teipata sen, mutta mä nyt liimaan sen mieluummin. Sitten sä tarvit mustan tussin. Tai sitten sä voit ottaa mustaa kartonkia. Sitten sä tarvit, jos haluat, niin sä voit ottaa jonkun toisen värisen tussin, koska se keskinappula, niin sehän on niinku joillain se on vähän eri värinen. Esim. Meillä se on niinku eri värinen. Niin mä nyt otan turkoosilla sen. Sitten, jos sä haluat, esimerkiksi tää on nyt mun joku ikuisuuden vanha koulujuttu. Mä teen tästä kuoret. Teen tästä kuoret siihen iPadiin, mutta juu, aloitetaan. Eli ensimmäisenä sä leikkaat siitä, ai niin, unohdin sanoa, että tarvitset myös sakset. Niin, eli unohdin sanoa tuossa alussa, että tarvitset myös sakset. Sakset. Vihaan saksia. Mutta joo, nyt voimme aloittaa. Toivottavasti olette keränneet jo kaikki kamat pystyyn. Koska nyt aloitetaan. Eli niin kuin mä sanoin, niin ensimmäisenä sä leikkaat siitä kartongista tai pahvista tai mitä se nyt ikinä onkaan. Niin sä leikkaat siitä sen kokoisen iPadin kun sä haluut. Joo, tää nyt taitaa olla tän kokoinen. Eli mut tuli siitä nyt sitten tän kokoinen. Ja seuraavaksi sä sitten teet siihen, värität siihen sen keskustan ja nyt sitten sen alanapin. Senkin voi värittää mustalla, jos haluaa. Joo, eli tässä kannattaa olla sitten tosi varovainen. Esimerkiksi tästä pilkusta tässä alhaalla on pää liian iso. Siinä kannattaa olla tosi varovainen. Mutta juu. Sitten seuraavaksi tuonne onkin jo pistetty nuo kamerapilkut. Jos tarkenna nyt. Joo, eli siis mä nyt joudun kuvaamaan mun puhelimella. Mutta juu. Sitten. Juu. Mutta kuori. Eli sä otat siis jonkinmoista, niin kuin mä nyt otan tän ikivanhan koulumuovit jutun. Leikkaat siitä sitten sen kuoren. Eli mulla siitä kuoresta tuli nyt tämmönen. Sitten se liimataan tai teipataan tai mitä te nyt ikinä teettekään, niin siihen kiinni. Ai niin, silloin joskus kun mä tein jotain muuta. Tää liimaan on nyt vähän tarttunut tätä.
kimalletta, mutta ei se mitään haittaa. Joo, mä nyt näytän, kun tää liimapuikko puhuis, mutta ihan sama. Taas! Ärsyttävää. Noin, elikkä mulla siitä nyt tuli tämmönen etu, taka. Eli aika monet ne päällystää sen teipillä, joten se voi myös päällystää teipillä. Käyn hakemassa teippiä. Joo, tää on nyt vähän noloa, mutta mä en löytänyt teippiä. Eli ei teippiä, voi kauhistus. Muuta kuin jotain tämmöstä. Kaikki täällä kaatuu. Liimakin on vielä auki. Muuta kuin tämmöstä viiksiteippiä. Mutta sitähän voi laittaa tähän kuoreksikin, jos haluu. Ja jos haluaa siis niin vaihtaa kuoria, niin voi tehdä, laittaa ne sinitarralla kiinni. Tai valkotarralla. Niin kuin esimerkiksi. Odottakaa pikkuhetki. Minulla on tommoinen löntti sinitarraa, jolla voi laittaa kiinni. Aika. Tajuu. Siinä oli. Oho, se tippuu. Mun tekemä iPad. En nyt tiedä, näyttääkö se niin hienolta, vai näyttääkö se rumalta, vai miltä se näyttää, mutta kuitenkin. Joo, siinä oli LPS. En mä enää muista mun nimeä, mutta kuitenkin siinä oli mun vidi. Nähdään sitten ensi videossa. Moi moi! Jos mä esiinnyn siinä. Moi moi!